Aloitetaan uudestaan. Skin shaming, eli näin karkeasti käännettynä laihuudesta kiusaaminen. Tämä on aito asia, mistä pitäisi puhua enemmän ja mitä ihmiset ei ehkä tajua. Jotkut ihmiset ajattelee, että laihoille ihmisille saa sanoa mitä vain, vaan koska ne on laihoja. Tämähän ei siis ole totta, vaan se on sama asia kuin että sä sanoisit jotain ylipainoiselle ihmiselle. Aloitetaan vaikka siitä, että jos mä kerron omasta kokemuksesta. Mä olen ollut aina tosi laiha. Niin kuin aina. Luonnostaan tosi laiha. Se kulkee geeneissä jotenkin. Nuorempana mä olin paljon laihempi kuin mitä mä olen nytten, koska nyt mä olen vihdoinkin saanut painoa tässä parin vuoden aikana, josta olen hyvin iloinen. Mutta nuorempana mä olin siis tosi laiha. Tässä on nyt kuvia ja miltä mä näytin silloin. Mä vihasin itteeni, koska mä olin niin laiha silloin. Mulla ei ollut mitään muotoja. Okei, no mä olin lapsi silloin, mutta siis koska joillakin oli jo silloin, mä olin ihan niinku tämmönen. Ja eikä mitkään vaatteet näyttänyt hyvältä mun päällä. Mä näytin vaan siis semmoiselta, niin kuin mä sanoin, niin tällaiselta tikulta. Mä vihasin itteeni ja sitä laihana olemista niin paljon, että mä en uskaltanut käyttää shortseja tai teepaitoja, koska mä en halunnut, että ihmiset näkee mun laihoja käsiä tai jalkoja. Koska ihmiset olisi kuitenkin kommentoinut niistä ja kattonut mua ja ollut niinku tosi disgusted. Joten mä yritin peittää sen laihuuden käyttämällä todella isoja vaatteita ja niinku baggy clothes ja näin. Se ongelma, mikä tässä oli se, että mä en ikinä saanut valittaa siitä, että mä olin laiha tai niistä mun omista ongelmista, koska ihmiset olisi sanonut vaan, että olisit iloinen, kun sä oot laiha, tai että kaikki haluaisi olla kuin sinä, tai jotain näin. Musta tuntui aina, että mä olin täysin yksin tämän asian kanssa, koska mä en ikinä tavannut ihmisiä, joka olisi yhtä laiha kuin minä, tai joka olisi kokenut näitä samanlaisia ongelmia. Asioita, mitä mä sain kuulla laihana ihmisenä, oli esimerkiksi se, että syötkö sä edes mitään, tai että sä olet vaan luuta ja nahkaa. Myös mulle sanottiin, että sä lennät tuulessa. Ja tää oli semmoista, mitä mä sain kuulla joka päivä. Pahin asia, mitä multa ikinä kysyttiin, oli se, että onko sulla anoreksiaa. Ja tätä kysyttiin hyvin monesti. Tää oli pahin asia sen takia, koska mun sisko sairasti anoreksiaa ja se saattoi just sillä hetkellä kamppailla elämästään osastolla. Kun mä olin noin 9-vuotias, mut vietiin jopa siis tutkimuksiin, koska mua uskottiin olevan anoreksia. Vaikka mä sanoin, että mä rakastan ruokaa ja mä tykkään syödä. Mä en oikein ymmärtänyt sitä sen ikäisenä, että mitä mutta siis mut vietiin jopa tutkimuksiin ja mä en edes tiennyt, miksi mä olen siellä. Kun mä en vaan ymmärtänyt koko tilannetta. Ja tästä mä oon edelleenkin periaatteessa tosi vihanen, koska mun sisko ei saanut aluksi apua omaan oikeeseen syömishäiriöönsä, vaan hänelle sanottiin lääkärissä, että sä et ole tarpeeksi laiha ollaksesi sairas. Tää oli siis tää on vaan niin väärin. No sit tietenkin mua haukuttiin aina luurannoksi, laudaksi, luikuksi ja mua vaan poljettiin aina alemmas. Ja se ei ollut kivaa tietenkään. Ainut mikä sai mut edes vähän paremmalle tuulelle oli se, että mä harrastin balettia. Ja siellä ihmiset oli mun kaltaisia. Eikä siellä kukaan ikinä ihmetellyt sitä, että miksi sä olet noin laiha, tai kukaan ei tuonut sitä esille, vaan nimenomaan sanottiin, että sulla on oikeanlainen kehon rakenne juuri tähän lajiin, tai jotain tällaista. Toinen asia, mikä sai mut tosi paljon itsevarmemmaksi ja ihminen, joka kannusti mua tosi paljon, oli mun sisko. Se sanoi aina, että mä olen hyvä just sellaisena kuin mä oon. Ja hän aina uskoi mua ja auttoi mua tosi paljon sanomalla näitä asioita ja tukemalla mua tässä. Joka tapauksessa tämän pointti on nyt siis se, että ihmisten pitäisi tajuta, että tämmöinen haukkuminen on väärin. Oli sitten kyseessä ihan sama
minkälainen ihminen tahansa. Mä olen saanut, tai tietyt ihmiset, pari ihmistä, mun entinen luokkalainen esimerkiksi, on tullut sanomaan mulle niin kuin anteeksi ja sanonut, että hän ymmärtää nyt, mitä hän sanoi silloin, että se oli väärin. Siis just esimerkiksi toi, että onko sulla anoreksia tai sanomalla muuta. Ja se oli mun mielestä tosi kiva ja mä arvostan sitä tosi paljon. Mutta edelleenkin ne tietyt ihmiset, jotka teki mun elämästä ihan täys helvettiä, niin ne ei ole ikinä pyytänyt muuta anteeksi. Jopa esimerkiksi yhden mun luokkalaisen äiti sanoi mulle tosi pahasti asioita, että eikö teillä ole ruokaa kotona, kun sä olet noin laiha. Ja se oli niinku ihan kauheeta, en mä halunnut edes mennä niille ikinä. Sitten kans tää, mistä mä haluan sanoa, on se, että jos joku ihminen on laiha, se ei tarkoita automaattisesti sitä, että hän kärsii anoreksiasta. Yleensä, tai ei nyt yleensä, mutta tosi usein ihminen, jolla on vaikka just anoreksia, niin saattaa olla ihan niin kuin terveen näköinen ulkoapäin. Joten ja ihmiset ei sitäkään tajua. Ihmiset ei siis tajua sitä, että terveennäköinen ihminen voi olla sairas ja toistepäin. Nykyään musta tuntuu, että tämä asia on vähän muuttunut, koska nykyään semmoinen body shaming on niin kuin, semmoinen asia, mistä puhutaan tosi paljon somessa ja näin. Ja niin kuin, se ei ole ehkä, tätä ei ehkä tapahdu niin paljon enää, tätä skinny shaming. En mä tiedä, mutta siis niin. Mä toivoisin, että tätä ei tapahtuisi enää niin paljon ja että ihmiset ei kokisi sitä, mitä mä esimerkiksi koin. Mä tällä videolla toivon, että saisin mun äänen kuuluviin tästä asiasta ja että niin kun ihmiset tajuaisi tämän asian, koska se on oikeasti iso asia. Esimerkiksi mulla se vaikutti niin paljon mun niin kun, lapsuuteen ja teini-ikään, että siis niin kuin just esimerkiksi se, että mä vihasin itseäni niin paljon, joten jos kaikki toi haukkuminen ja tommonen ihmettely ja kysyminen olisi niin kuin ollut, siis että sitä ei olisi tapahtunut, niin mä en olisi ollut niin epävarma itsestäni. Että näin. Kiitos ja hei hei. Adios amigos.